Gala oli matkalla kotiin, mutta eksyi hänen ystävien kanssa, eli Nadja sekä Cameron. He eksyivät metsään. Joku rakennus oli heidän edessä. Nadja sanoi, että mikä rakennus tämä on. Käydään katsomassa, sanoi Cameron. Minua pelottaa, sanoi Gala. Ei tarvitse päätä, sanoi Cameron. Sitten Nadja sanoi Gaualle, että odota meitä siinä. Odottakaa, huusi Gaua. Kaikki kolme menivät rakennuksen sisälle. Nadja ja Cameron menivät ihan rohkeasti ja Gaua pelotti. Wow, onpa hieno maisema täällä, sanoi Cameron. Voitaisiinko mennä kääntyä takaisin, sanoi Gaua. Ei, sanoi Nadja. Olisi pitänyt ottaa syötävää ja viettää yhteistä aikaa täällä. Mitä talot tekevät täällä, ihmetteli Gaua. Arvasin. Tämä on kaupunki, joka hylätty, sanoi Nadja. Häh, huusi Gaua. Käännytään. Kuuletteko, tämä kaupunki on auki, sanoi Cameron. Olet oikea, sanoi Nadja. Tule Gaua, sanoi Cameron. Odottakaa, huusi Gaua. Sitten Nadja sanoi, että hajannutaan ja katsellaan ympäri. Gaua näki joku ihmisen. Ihminen sanoi, lähde ennen yötä, muuten sinut tapetaan. Juokse, sanoi ihminen. Missä on ja missä Cameron on? Heitä ei näy, sanoi Gaua. Sitten Gaua juoksi ja takaisin ja huomasi, hän ei pääse pois. Hän sanoi, että tämän on pakko olla unta. Herää jo, sanoi Gaua.